No niin, oikein hyvää päivää taas ja tervetuloa uuteen videoon. Ja tässä videossa olisi tarkoitus vähän tätä kaverin kotaria väsäillä. Ja sitten ehkä tota asiakkaankin pyörää vähän väsäillä. Ja tuo, joo, eikä siinä sen ihmeempiä. Tuohon kaverin kotariin, niin siihen pitäisi ihan parit osat vaan laittaa öljykoneeseen. Ja sitten vähän suutinta vaihtaa talvikeleille. Ja tuo, sitten vaan kokeilla, että lähteekö se käyntiin. Eli tuohon siis Bragman tehnyt koneremontin. Ja joo, ihan aluksi ne vaihdellaan nämä pakoputken O-renkaat, kun ne nuo vähän lopussa niin sanotusti. Missä se vetissä se ruuvimessi nyt on taas? Oi voi. Näin. Sitten saadaan laittaa putki kiinni. Itse asiassa sinne kun laitetaan putki kiinni, kiristetään tuolta ne, mihin putkenjouset menee, ja laitetaan putkenjouset paikalle. Täällä meillä Jonttu on antanut muovikassin. Täältä löytyy tuo eturattaa suoja. Öljyt, ne ei ole tätä öljyä mitä tässä lukee. Tää on vaan joku säilytyspurnukka. Sitten vaihdepoljin ketjut. Ja sitten tuolla on vielä ketjulukkoja. Pari pultit. Mutta tässä on nyt nää sitten nää putkenjouset, niin laitetaan ne tonne paikalle. FMF shorty. No niin, meikä vaihtoi tuolta kaasuvajerin reitityksen vähän eri tavalla. Tuo suos oli vähän paskasti vedetty se kaasuvajeri, niin se ei oikein palauttanut kunnolla se kaasu, niin tuo. Nyt se on hyvä. Nyt saa laittaa tankki takaisin. Siellä on nyt kaikki kiristelty ja viimeisen päällä mintis nuo. Joo, tankki vaan nyt sitten takaisin. Joo, pistetään ohjekirjan mukaan talvisäädöt, eli tuo, näkyykö tässä, näkyy, eli tarkinnoa. No, kumminkin, laitetaan tonne ohjekirjan mukaan suuttimet, tonne me laitetaan ihan ina rikkaammalle, mutta tuo, joo, eli pistetään nyt, siellä oli kesäsäädöt, ne oli 4-5 TK ja 107-5 pääsuutin, niin nyt kun on vähän vilpannut, niin tuo, laitetaan 4-8 TK ja sitten 182 pääsuutin, ja joo, tää on siis ihan perus TT-setti, niin tuo ohjekirja pätee tuohon noin säätöihin. Ohjekirjassahan lukee, että 180 suutin, mutta laitetaan 182, niin ei ainakaan ole sitten laihalla. Ja tuo, kyllä, laitetaan suuttimet tonne noin ja puhaltelin paineilmalla tuon kaasarin, kun siellä on niitä vanhoja pensoja, kun tuo seissyt jonkin aikaa tää pyörä, mutta joo, ei mitään, jatketaan. Sitten tuli varmaan palamaan, kun käynnistetään tuo kotari, niin olisiko laakista. Ei halua. No niin, nyt on todettu pyörä toimivaksi ja lätkästiin tommonenkin tonne noin ja tuo. Oli pakko vielä pesasta tuo tosta nopeaa, kun tuo sai Jontun tallilla melkein juhannuksesta asti seissyt, niin tuo. Joo, semmonen. Nyt tähän siis workiin. Mä käyn tuo huomenna vielä hakeen tonne pari pultit tuolta Bragmanin tallilta, kun ne nyt jää sinne. Mutta tuota, joo, heitettiin vähän uutta bensaa tankkiin ja hyvin se lähti käyntiin ja joo, semmonen pyörä. No niin, nyt on sitten seuraava päivä ja mä niputetaan kotariot. Siellä on nyt ketjut, ne on rasvattu. Siinä on eturattaa suoja. Annetaan kaverille oikein kaupan päällä tämmönen kotari avaimenperä, kun tuo oli itsellä omassa kotaris. Mut nyt vaihtuu teema, niin ei sovittua enää, mutta tähän se sopii. Niin tommoneen kaverille ja tuo. Ja tarkoitus on seuraavaksi mennä hakemaan tuohon kotarin teepalat, niin saadaan tuohon keula takas kiinni. Ja täällä on ne uusi tankoja, ne, mutta saadaan noisit asennella ja sit saadaan laittaa jarrut ja kytkimet ja kripit ja kaikki namiskuukkelit on kiinni. Niin. Ja sitten saadaan laittaa tuota tankkia ja noita jo tonne takaisin. Ja sitten ei paljon enää puutu tästä, että sitten tarvii enää vaan toi kone kasata loppuun ja odotella, että motokeetalta tulee. Mitä sieltä puuttuu? Sieltä tulee tonne se ihmeen palanen, että saadaan ilmaputsari kiinni ja sitten tulee ketjut ja sen enempää ei sitten tuu. Joo, pitäis se kytkin lohko saada tässä lähipäivänä hitsauksesta, niin saadaan se sitten kaverille maalaukseen ja tuo.
Sitten kasataan vaan hilppeet siihen ja käytin sen PA-säätimen korjauksessa. Niin, tää vaihtuu Skalvinin, tai ei suora vaihto, vaan niin kuin mä myyn tän ja ostan Skalvinin tilalle. Elikkä tää on mun FMF SXS-putki. Todella ihana putki on, mutta ei tuu sopimaan niin hyvin siihen tulevaan teemaan, minkä te jo tiedättekin. Mutta tommonenkin pysti tuli voideltua tuossa syksyllä Stuntfestin näyttelystä. En oo varmaan sitäkään vielä näyttänyt, vaikka siitäkin nuo aika monta kuukautta. Joo, tosiaan meni tää FMF nyt myydyksi, niin se on nyt pakattuna ja toivotaan, että menee ehjänä perille. Eli siinä kokonainen rulla sitä kelmua ja sitten tuossa on pahvia aika paljon ja sitten sähköteippiä kokonainen rulla. Ja joo, toivotaan, että menee ehjänä perille ja joo, lähdetään viemään tätä tonne postiin ja käydään matkahuollosta hakemaan se paketti. Ja... No niin, avataan Stepalle ja paketti sitten vielä. On kyllä taas paketointi vaihteeksi. Semmoset, elikkä ihan vakio teepalat, nää on joku Jonne joskus sillä pulverilla maalannut, eikä oikein tiennyt mitä tekee. Mutta semmoset, nyt on ainakin oikeinlaiset teepalat. Elikkä siis tää oli se ongelma, että niissä vanhoissa teepaloissa ei ollut tossa sitä paikkaa. Hyviä hommia niin sanotusti. Joo, mä tosiaan tussilla merkittin ja vähän tolla tasohjaumakoneella, ei ku nauhahjaumakoneella. Tuo tennoihin tommoset reijät. Tässä nyt on niinku lähes valmis kappale. Tietty tää siistetään vielä. Vähän huolellisemmin, mutta tuossa on nyt tommonen karkea tuota toista puolta, kun noissa kotareissa ei, tai no en ole nähnyt yhtäkään pyörää, missä on etuvanne keskellä, niin kumminkin, niin ei mene tuo vanne ihan keskelle, niin tuolta toiselta puolelta ei tarvi niin paljon, mutta mä vedän sieltä saman verran, että nämä olisi niin kuin symmetriset nämä pumpun suojat, tai nämä reijät näissä. Mutta jatketaan. No niin, nyt on pumpusuojat kiinni ja mahtuu pyörimään, ja tuo ei ollut kuin vaan ihan vituperseistä tuo modaaminen, mutta tuo, joo, nyt ne istuu. Ei niistä ihan niin kauniit tullut. No, niitä nyt ei oikein edes näe, mutta... Joo, seuraavaksi olisi tarkoitus sitten laittaa keula tuohon takas kiinni ja katsotaan, että millainen säätö nyt sekin sitten on. Mutta joo, laitetaan kamera tuohon standille ja katsotaan, mitä tästä tulee. No niin, nyt ollaan tässä vaiheessa. Päädyttiin siihen ja todetaan toi vanne nyt irti ja laitetaan tolleen tuo keula, kun ei oikein muuten onnistuttua. Ja tuo... Joo, eikä siinä ollut aika kivulias asennus, mutta kyllä se siitä. Seuraavaksi sitten vaan tuo vanne kiinni ja sitten jarru takaisin ja kiristelee nuo kaikki tosta noin ja tuo sitten tankoo sun muuta kiinni. Ja sitten saa laittaa maskiin ja lokariin ja tankkiin ja penkkiin ja sitä rataa, että ei enää hirveästi puutu. Mutta eikä siinä, jatketaan nyt. Laitetaan tuo vanne tosta noin ja etujarru ja palataan vaikka sitten. No niin, nyt on sitten tässä vaiheessa pyörä, siellä on etupyörä kiinni, siellä on etujarru kiinni ja seuraavaksi sitten unboxailla tuosta uusi lokasuoja ja paljon siinä unboxaamista on, mutta kumminkin odotetaan uusi lokasuoja muoveista ja sitten laitellaan se tonne kiinni ja sitten laitetaan sen jälkeen toi tangon kiinnikkeet ja tanko ja sitten ruvetaan laittamaan noita ohjeslaitteita, hallintalaitteita ja semmoista kiinni ja sitten pitäisi tuohon uuteen maskiin laittaa tuo umpio kiinni ja virtalukkoja. Mutta ei kai siinä sen ihmeempiä, jatketaan ihmeessä. No niin, nyt on lokasuoja kiinni ja seuraavaksi laitetaan noin tangon kiinnikkeet ja sen jälkeen sitten tanko. No niin, nyt on seuraava päivä ja tuo... Siinä saatiin nyt jotain, laitoin nää tänne näin holleilleen. Pitäis kytkin ilmata. Hain kotarin osat, nyt ei vielä näytetä niitä hirveemmin. Se runko voi näyttää, siinä on runko. Ja tuo, voitais vielä tähän näin laittaa nuo ketjut kiinni ja tuo kiristellä tosta ton takapyörän, niin sitten tää on niinku rullaava tää vehje, niin tuo saadaan sitten siirreltyä tätä tarvittaessa. Tuskin me tässä jaksossa enää sitten muuta tehdään. Joo, ensi jaksossa sitten näytellään vähän noita kotarin osia vähän paremmin ja tuo mä oon just herännyt, niin saattaa olla vähän tämmöstä tää kuvaaminen, mutta joo, ei mitään. Meiltä löytyy ketjut täältä näin. Heti kun vaan saa nää kiinni, niin pitää sorttailla nuo kaikki tavarat uudestaan ja heittää noita pahvilaatikkoja menemään. Mutta siitä niin joku perus Didin ketjut ja tuo heitetään ne tohon paikalle ja katsotaan miltä näyttää. No niin, tervetuloa taas sekamelskan keskelle ja tuo... Joo, ei tästä nyt silleen enää paljon puutu, että tarvitsi tonne kaasarin saada se jousi ja se muovi, kun mä en niitä tässä mukana saanut, niin tarvii asiakkaan lähettää ne tuo mulle. Ja tuo... Joo, mä alus luulin, että mä olin ne hukannut. Mä ajattelin, että millään se jousi ja muovi voi mennä hukkaan, kun mulla oli tossa jousi, niin mä ajattelin, että
se muovi on varmaan pudonnut johonkin, mutta sen mä katsoin, että jousi on vääränlainen, niin että sekin oli sitten joku mun pienemmän PVK-kaisarin jousi. Sitten mä rupesin katsoa noita kuvia, kun mä otan näistä pyöristä aina kuvat, kun nämä tulee mulle ja kaikista osista, mitä mukaan tulee, niin huomasin, että sehän puuttui tästä kokonaan, niin tuo... Joo, se oli juuri siellä asiakkaalla kotona sen näköjään se osa. Niin tuo, joo, tarvii näsys, että saat käyntiin tämän. Mutta ei tässä nyt silleen kiire, kun on kytkinlohko maalauksessa ja sitten sinne tilataan vielä ne laakerit uusiksi. Niin tuo, joo, ja täällä on korjattu PA-sää, niin siellä oli ne kuulat lähtenyt liikkeelle, niin käytiin se nyt korjaamassa. Ja tuo kytkin puoli tuosta kasaan ja sitten saa laittaa putkistoa kiinni ja siellä on nyt kaikki... ilmanputsarit ja nuola kiinni ja sitten tuolta pitäisi jalkatapit ja nuola ajatella tähän näin. Mä kiillattelen ne jalkatappien ne kiinnitystapit vielä ja laitetaan uudet sokat, niin oon sitten viimeisen päälle. Joo, mä en varmaan tässä enää tänään tee tälle mitään muuta, että jätetään nyt tää tällaiseksi. Mä jatkan tallin siivoilua, niin on sitten siistimpi tossa ensi videossa taas. Ja joo, jos tuossa on jotain osaa, mitä haluatte ostaa, niin pistäkää vaikka sinne snappiin viestiä tuo. Eikä siinä, ei mulla muuta. Panemme siinä.